paki. Se tulla niin... Anna se vaan pyörii omalla. Kato näin ja... Se pyörii omalla. Saat vieläkin. Ottaa pakille se pänkää tänne päin. Joko? Vielä vaan. Se sopii aika paljon tätä työtä. Mene. Mene. Kokeillaanko siinä? Lasketta alas. Otetaanpa se ees. Helvetin Se on mun kaltavana tuodessa, niin se ei mennä okiin. Niin sitä pitää vähän vettää suoremmaksi. Joo, se on nyt painaa sitä ihan poikittain sitä pitäisi Pitää laskea alaspäin vähän. Ei kun vettää tuonne päin. Se on hirveän vinossa. Elä oville pala edessä. Sitä tarvitsisi vaan saada. Eikö se vähän apeikki? Kyllä se kun se nyt lasketaan vaan ja... No lasketaan alaspäin, katsotaan. Jos pakit on vähän. Mm. Ihan verran, tuo vappalo nyt kylketään. Miltä näyttää? Laskiko? Laske vaan varovasti alas, niin katsotaan. Nyt otetaan toppi. Miltä näyttää pultti? Pultti on. Mitä siinä nyt on? 6 senttiä. Mitäs se Ei alapäätä tuonne. Nyt kangella. Joo, se on Tuolla. Se on nyt se on vielä aikas vinossa tuossa, niin Ja vois pakittaa tietysti vielä vähän. Tai kääntää mastoa vähän tonne aittaan päin. Tämähän menee kun kääntää tosta vielä. Kääntää mastoa. nyt se on perkele muuten varmaan sen poltin päällä. Pultin päällä, Se mutta täytyy tämähän pitäis mennä tästä kun nyt missä se pultti? Ei pitäisi olla kaukana. Se on koko lailla ei kun se on tässä, se on jo toisella puolelta alkaa vääntää. suunnalla. Ota. Mä annan tästä. Nyt. Noniin. Menikö? Joo. Kato vittu. Jippii. Pultissa. Se on tappi.